Matti Heikkinen, hieno suoritus. 11 sija tänään ja olet ihan kaikissa sielu- ja ruumi voimissa ainakin päälle päin. Miten tämä kisa tänään oikein eteni? No kyllä se oli itseltä ihan maksimisuoritus tänään. Että musta niinku, trendi on ollut koko ajan ylöspäin ja tässäkin kisassa pystyin tänään asiallisesti kamppailemaan ja tekemään tasapainoisen suorituksen joka osa-alueella. Ja tuo 11 sija oli juurikin se sijoitus, jonka tänään ansaitsin. Oliko sinulla tehtynä tavallaan oma suunnitelma ja oma hiihto vai seurailitko miten paljon sitä, että miten siinä pääjoukossa edetään? No kyllä seurasin ja yritin sitten mahdollisimman paljon säästää voimia. Sun pitää sitten sanoa mulle, jos tuntuu pahalta. Et kyllä tiukille joutuu. Sitten täytyy kysyä, että olivatko nämä Matti viimeiset arvokisat? No kyllähän tää oli tasapainoinen suoritus, vaikea kausi ja hieno ura. Eli et ole tehnyt vielä päätöstä vai oletko? Joo, kyllä tämä nyt riittää. Että voi kiittää kaikkia. Ja aika on. Puhutaan myöhemmin. Kiitos. They're all going to have to go back to the drawing board and hope.